salkkarit on 20 vuotta porskuttanut ja hyvin menee edelleen. Katsotuin draamasarja Suomessa ja hyvin suosittu. Ja tosiaan me ollaan nyt viimeisellä kaudella, joka loppui tuossa keväällä, niin esitettiin kauden aikana 190 jaksoa, mikä on niinku ihan salkkarit ennätyslukuja ja tällä kaudella tehdään varmaan saman verran. Se Piilajasatu, josta Jani jo mainitsi tuossa, niin se on ollut sen verran suosittua tavaraa, että juhlavuoden kunniaksi teemme niitä lisää. Ja joulukuussa kuvaamme. Ja varmaan sarjan Heavy Duty -faneille, pitkäaikaisille faneille, siellä tulee jotain todella kivaa. Nimenomaan suhteessa siihen 20-vuotisjuhlavuoteen. Meillä on tulevalla kaudella meille tulee mukaan uusia naamoja ja vanhoja kollegoita ja ihania mahtavia ihmisiä. Mä haluaisin pyytää tänne lavalle ensimmäiseksi pari uutta kasvoa. Eli tervetuloa karismaattiset Jarkko Miettinen ja Marius Laiho! Siinä on nämä miehiä. Kyllä komeita kavereita. Mut tunnen sit tässä semmoista hahmoa nimeltä Tommi. Tommi on tämmönen hevosmies, se liittyy isosti siis näihin yhteistyökuvioihin, mitä Jani aikaisemmin mainitsi. No ainakin näiden parien ekojen käsisten perusteella Tommi on aika hyvä tyyppi. Rentokaveri, jolla on suuria unelmia. Eli tämmönen niinku unelmoiva 25-vuotias tallipoika. Mä oon Miettisen Jarkko ja tuun salkkareihin mukaan tähän Noelin rooliin. Mä oon Jasmin Voutilainen, mä olen 23-vuotias ja näyttelen salkkareissa Aino Kaukovaaraa, eli Pepin siskopuolta. Se mitä Noelista ehkä voisi Noelista kertoa, niin jo ammattisekin puolesta Noel on itsevarma, määrätietoinen, ehkä tyylitietoinen, muotitietoinen, mutta myös kyllä hänessä pehmeämpikin puoli löytyy. Aino on aika sinänsä mielenkiintoinen hahmo näytellä, koska siinä on aika selkeästi vähän niin kuin kaksi puolta, että se ehkä Pepille esittää aika paljon kiltimpää kuin mitä se oikeasti on. Et se on vähän semmoinen, menee aika pilkes silmäkulmassa ja vähän semmoinen ehkä pelinainen, niin sanotusti. Hei, toinen syksyn palaaja on Lari Väänästä esittävä Ronni Roslöf. Tervetuloa, Ronni! No moi, miltä susta tuntuu tulla takaisin? No tosi hyvältä. Täällähän on niin huipputyöporukka, niin kuin Jasmin sanoi, että tänään on kiva tulla töihin ja kiva tulla takaisin. Ja mä ootan innolla nyt sitten syksyn tulevia käänteitä. Oota hetki, mä laitan käden Itsehän paukutin tuossa kesän, kirjoittelin käsikirjoitusta. Ja tässä nyt on niinku työstetty ohjaan siis elokuvan tässä. Toivottavasti jo ensi vuoden puolella päästään kuvaamaan. Niin joo. Silloin joo. Semmoista science fiction actionia. Tässä siis on pääroolit siinä. Niin, nämä on pääroolit, joo. No, Pietari porskuttaa eteenpäin. Piilajakadulla ihan. Piilajakadulla ihan? Kyllä. Sinnehän? Mä en uskalla ihan liikaa paljastaa, mutta sen voin kertoa, että keväällä kuvattiin semmosia aika mielenkiintoisia kohtauksia. Odotan innolla, että ne tulevat ulos TV:stä, että ei muuta kuin silmä kovana vaan ja pitäkää huoli, että näette joka jakso. Paljon sun maksetaan tästä.